Tervetuloa ohjelmaamme. Minä olen toimittaja Saukkonen. Olemme nyt täällä Jasko Mutasen talolla, koska täällä on havaittu erilaisia liikkeitä ja tulimme tänne tarkastelemaan erilaisia liikkeitä. Minä olen jo varautunut tähän. No mutta, lähdemme asemiin. Olen nyt 2 tuntia ollut odottamassa. Talossa ei ole vielä nähty mitään liikettä. Ehkä tämä oli vain väärä hälytys. Ehkä joudumme... Hetkinen. Talolla on liikettä. Äkkiä, laita kameraa sinne. Sehän on Jaska Mutanen. Ei hän olekaan kuollut. Mitä hän oikein tekee? Vai niin? Tämähän on oikein vehmä journalismi. Palasi takaisin sisälle. No niin. Toimittaja Saukkonen raportoi, Jaska Mutanen on hengissä. Ja me olemme tässä palaamassa. Mikä liike tuolla on? Mikä? Juokse! Oho. Ai, ai. Oletteko te Vili? Olen. No hei, se olen minä tässä. Tonttia ei myydäkään. Se huutokaupataan huomenna. En minä tiennyt, että näin käy. Luulen, että minä voin heti ostaa sen. Mutta ei se haittaa. Huomenna tulen huutokauppaan isolla rahoilla, siis meidän rahoillamme, ja ostan sen heti. Ongelmia muita ei pitäisi olla, ellei sitten vanha omistaja ehdi myydä sitä ennemmin. No ei kukaan sitä tonttia halua ostaa. Minä olen ainoa, joka sen haluaa ostaa. No hoidetaan myös, että ketään muita ei tule huomisen huutokauppaan. Yes. No minä jätän kaiken sinun huoleksi, mutta soitan sinulle huomenna, kun... Olen saanut jo tontista viralliset paperit. Joo. Tehdään näin. Jes. Kiitos. Hei. Tervetuloa tänne huutokauppaan. Ei täällä ketään muita ole, eikö me voitaisiin jo aloittaa? Minulla on jo tärkeä asiapaperi tässä mukana, että voimme jo lyödä kaupat tiskiin, kun ketään muuta ei täällä nyt näy. Ollaan jo vielä 3, niin odotellaan siihen asti. Enpä tiedä. Pitää miettiä.
Jos nyt vähän vielä virkistäisi. Kello on nyt 3, niin aloittaa se huutokauppa. Ahaa, tämähän muuttaa asian. Ja näyttää siltä, että huutokauppa on peruttu, sillä tämän uuden asiakirjan valossa Jaska Mutanen on uusi laillinen omistaja, joten nyt huutokauppa ei tarvitse pitää. Teille hyvää päivää jatkoa teille kaikille. Mitä? Missä ovat todisteet? Minähän vaadin nähdä tuon asiapaperin. Vielä kuulette minusta. Otan yhteyttä lakimiehen. Joo, no minäpä lähden tästä viemään nämä paperit tuonne pankkiin, niin saadaan sitten kauppa tätä valmiiksi tässä. No se olin minä. Nyt on piru irti. Jaska osti tonteen. En minä tiedä. Jollain hemmetin valtakirjalla. Se on jotenkin saanut Heikki Sersin käsinsä. Mitä minä voin enää tehdä? Ei pankki... Hetkinen. Odota hetki. Onko Jaska Mutanen täällä? Hän on tuolla. Miten niin? Hän täällä epäillään murhasta. Okei, no. Sitten minun ei tarvitsekaan mennä papereita viedä pankkiin. Nyt on tilanne päällä. Soitan kohta takaisin. Jaska Mutanen, teidät on pidätetty Heikki Sersin murhasta. Lähdetään kamarille. Se olen minä täällä taas. Jaska on pidätetty Heikki Sersin murhasta. En tiedä mitä sinä teit, mutta se ainakin onnistui. Ei, en minä halua kuulla. Minä en halua sekaantua enää siihen asiaan yhtään mitenkään. Käteni ovat muutenkin jo niin... tahdit. Uskaltaa edes käydä. No, niin kauan kun hän on putkassa, niin hän ei ehtinyt mitään sopimuksia kirjoittaa nähdäkseni. Yes. Okei. Okay. Kyllä. Minä otan yhteyttä, kun olen saanut tontin haltuun. Juu. Tehdään näin. Kiitos. Niin se putka oli täällä! No siellä se pitäisi olla. Mennään raportoimaan pomolle. Joo. Meillä on Jaska säilössä. Hyvä. Minne sitä sen laitoit? Me vietiin se sektori C:lle. No hyvä, sehän on sektori C:lle. Se on pannuhuone. Käykää nyt päästämässä se pois äkkiä sieltä. Se vielä jotakin räplää siellä vielä. Joo, pomo käskyy päästää sut pois täällä. Odota hetki, täällä on. Nää tuli tänne. No. Päästettiin se pois. Hyvä. Mitä se siis? Ei, kun päästettiin se pois. Mitä? Siis päästä pois? Niin. Mitä hemmettiä te oikein ajattelitte? No sähän sanoit, että päästäkää se pois. En minä nyt sitä tarkoittanut. Voi Jeesus, me ei tiedetä yhtään missä se nyt on. Kaikki partiot etsimään. Miksi mä joudun aina kantaa kaiken? Koska meidän ei asenna. Nyt on se vartin kahvitauko. Joo, olihan nyt se tunnin kahvitauko. Joo, joo, mennään. Mennään HP:lle.
tervehdysarvon rikoskumppani. Mitä sinä täällä teet? Ajattelin tulla katsomaan, kuinka hommat sujuvat. Ei tässä. Keskustellaan autossa. Sitä. No niin, siitä vielä sitten kyllä. Jaska. Ei jumalauta! Helvettiä! Et jumalauta, auto ammu! No käynnistä se auto, niin ei tässä ei mene kauan. Aja! Poista se homma. Aja. Juu. Hoiditsä se Jaska? Se meni talon piiloon. No. 10 sekunnin päästä jo enää talo eikä Jaskaa. Hetkonen, mikä toi piipitys on? Mikä piipitys? Voi paska! Jaska, vanha Veikko. Hauska talvi tyyppistä. Minä kuulin, että sinulla on vähän rahoitusongelmia, niin minä ajattelin antaa sinulle tämmöisen pienen palkkion tästä, kun autoit pitämään tuon Kotson valinnan tuossa pois täältä näin. Se on oikein hyvä työntö. Voi kuinka aika vietää. Minulla onkin tässä kohta pieni tapaaminen, minun pitää sinne kiirehtää, mutta oli oikein mukava tavata pitkästä aikaa ja näkyllään sitten myöhemmin.